vastaan työn alla. Teemme kaikkemme, että toiveesi toteutuu. Toivo tuotettasi sinuntoive.fi. Tulevaisuuden tekniikka. Mitä se on? Unohda bensa. Biojäte on tulevaisuuden polttoaine. Soi. Vaateteollisuus mullistuu. Mikä olisi mukavampi materiaali kuin mänty? Robotit annostelee mummosi lääkkeen. Pizza, ne lentää sun luoksesi. Oh! Hei JP. Nämähän on tehty jo. Insinööriliitto. Askeleen edellä. Maistaako Fingeriä? Riina. Tää on tässä semmoinen jälle, että tää pitää viskata niskanen yli. Vahitte. Tää on normaali. Eli tää ei vissiin kovin paljon vedä, mutta tää on makea. Joo, telkkari. Tähän sopii sellanen 5-tonen. Saa. Mitä se Simo kaipaa? Romantiikkaa ja jännitystä. Ja sporttia. Siispä DNA TV-hubi ja nopeasti. Terolle älypalut, kännykkäohjaukset. Kun mieli tekee digiä, apu on lähellä. Klikkaa, poikkea